2004 World Cup. Kyllä joo, joo. Mä pelasin Eagle hanskoilla mustilla sellaisella ja sitten ennen World Cupin yllätti mut tämmöisellä lahjuspaketilla, missä oli näinkin kauniit hanskat. On maajoukkueen värit, löytyy Suomen lippua, WC04 nimi. Onhan aika fyysiset. Nämä menee melkein, että tarvitse kyynärsuojia näillä. Meidän budjettiystävälliset siinä mielessä, että niinku. On joo, ja mä olin innoissaan näistä. Mä ajattelin, että näillä mä pelaan, kunnes juttelin herra Nummiselle. Ja Teppo sanoi mulle, että not so fast. Vaan sieltä tuli viesti, että pelaat näillä. Ja näillä pelattiin. Nämä on vähän erityyppiset hanskat. Pienemmät kaverit on pelannut pubiliigaa noilla. Että niille on niin paljon pelattu, mutta nämä on vähän pehmeämmät, täytyy sanoa mukavammat kädessä, sopii pehmeille kätösille. Ja oliko se melkein piste per peli se turnaus? Oli. Oletko kuitenkin vähän silleen katkeraa, että näitä ei päässyt ikinä esittelemään yleisölle peleissä? Niinpä ei päässyt, mutta Friendien kanssa ollaan saatu hauskaa irti näistä kyllä.